miten me ollaan täällä Liedossa meidän digipolkua suunniteltu. Ja tosi ihana kuulla konkreettisia esimerkkejä teiltä aikaisemmilta puhujilta. Ja mennään me vähän, ehkä vähän teoreettisempaan suuntaan tässä viimeisessä esityksessä, mutta jaan teille tuosta näytön, niin päästään aloittamaan. Toivottavasti teille näkyy nyt esitys. Suljen tuon oman kameranni, niin yhteydet toimii. Eli meidän varhaiskasvatuksen ja esiopetuksen digipolkua täällä Liedossa ollaan lähdetty rakentamaan tässä tämän Uudet lukutaidot-hankkeen pohjalta. Ja mä oon tosiaan Elina Helin ja varhaiskasvatuksen digituutorina toimin tällä hetkellä täällä Liedossa. Tuossa on mun sähköpostiosoite, jos joku haluaa laittaa jotakin kysymyksiä tai kommentteja, niin minut tavoittaa tuosta osoitteesta. Mutta ihan lyhyesti ensin meidän tästä hankkeen tavoitteista, paikallisista tavoitteista. Eli meillä tavoitteena on, niin kuin varmasti monissa muissakin kunnissa, taata oppijoille, varhaiskasvatusikäisille oppijoille tasavertaiset mahdollisuudet oppia näitä tieto- ja viestintäteknisiä taitoja tai digitaalisen osaamisen taitoja. Ja sitten tämän hankkeen avulla niin laajentaa sieltä perusopetuksesta sitä digipolku varhaiskasvatusikäisille. Ja digipolun sisällöt tietysti nojaa sitten näihin valtakunnalliset uudet lukutaidot ohjelman hyvän pedagogisen toiminnan kuvauksiin. Ja toisena tavoitteena on ollut toki sitten tässä rinnalla varhaiskasvatuksen henkilöstön tukeminen siinä ammatillisessa kehittymisessä ja painopiste toki siellä pedagogisesti perusteltujen TVT-tekniikoiden hyödyntämistä ja niiden työtapojen kehittäminen. Ja digipolku tosiaan meillä sisältää myös aikuisten oppimispolun tässä samalla. Eli me ollaan päädytty nyt jaottelemaan meidän digipolku alle 3-vuotiaisiin, 3-5-vuotiaisiin sit esiopetukseen ja siitä sit ponnistetaan kohti perusopetusta. Ja aikuiset ovat mukana matkassa toki ja sitä meidän henkilöstön osaamispolkua tässä samalla viedään eteenpäin. Meillä on tuo digilieto.fi-sivusto, johon siellä on perusopetuksen digipolku jo olemassa. Tässä en lähde seikkailemaan nyt tuonne sivustolle, vaan otin teille kuvankaappauksen. Eli digilieto.fi, se on ihan avoin sivusto, että sinne pääsee kuka hyvänsä katsomaan. Tänne ollaan tuomassa sitten tämä varhaiskasvatuksen digipolku. Se ei tosiaan vielä siellä ole julkisena, koska se on keskeneräinen, mutta tänne sitten tulevaisuudessa tuodaan digitaalisena se varhaiskasvatuksen digipolku. Ja TVT-suunnitelmaa samalla ollaan päivittämässä, eli täällä varhaiskasvatuksen osuutta sitten samaisesti. Mutta tässä on pieni koonti nyt tästä meidän ajatuksesta, että miten nämä hyvän pedagogisen toiminnan kuvaukset meillä täällä Liedossa ja tämä digitaalisen oppimisen maailma rakentuu. Eli me ollaan tämmöinen kivijalka mietitty tänne vastuullisuudesta, turvallisuudesta ja hyvinvoinnista ja siitä, että meillä on yhteisölliset työskentelytavat ja osallistavat, eli lapset on siellä keskiössä ja lapset osallistuu kaikkiin toiminnan vaiheisiin ja korostuu toki se vuorovaikutus kuin yhteisöllisessä toimintatavassa yleensäkin. Ja vielä meidän kuntastrategiasta sitten nousee tämmöinen uteliaat, tutkivat, osallistavat ja innokkaat kokeilut. Ja siellä tosiaan henkilöstön digitaidot on yhtenä osa-alueena ja sitten ollaan nostettu myös tämä yhteistyö kotien kanssa, johon tosi paljon on meidän henkilöstö toivonut myös sitten apuja, että miten tässä digiliikenteessä sitten kotien kanssa myös toimitaan. Ja VASUsta ja esiopsista tosiaan sitten katto rakentuu. Meidän digipolulle korostan tässä, että meillä on
luonnosvaihe menossa, eli jos näyttää erikoiselta, niin voi olla, että näihin jotakin muutoksia vielä tulee ennen kuin näitä julkaistaan, mutta tässä on esimerkkinä nyt 3-5-vuotiaat, ja me ollaan vähän niin kuin, tämä on ollut ehkä haastavinta miettiä, että millaisiin alakategorioihin näitä asioita jaotellaan, koska paljon on samaa sisältöä, mikä liittyy sekä TVT-osaamiseen että medialukutaitoon ja miksei myös tuonne ohjelmointiosaamiseen, niin me ollaan nostettu tänne kuitenkin tuo oma tuottaminen ihan omakseen ja sitten tämmöiset käytännön taidot sekä sit vastuullinen ja turvallinen toiminta vielä, mutta nämä saattavat kyllä elää sitten. Eli kun tämä digitaalisesti tulee sinne nettisivustolle, niin tässä on sitten tarkoitus päästä näistä askelmerkeistä sitten materiaaliin käsiksi. Ja meillä on semmoinen ajatus tässä digipolussa, niin kuin tässä tuli jo aikaisemminkin puheeksi muiden kuntien kanssa, että se olisi niin kuin mahdollisimman käytännönläheinen arjen työkalu henkilöstölle ja sellainen kevyt, että siitä on helppo päästä liikenteeseen, eikä tunnu siltä tuskalta, että nyt on hirveästi ylimääräistä tai lisätyötä, vaan se, että se sujahtaisi siihen arjen pedagogiikkaan. Ja siellä sitten tosiaan sitä käytännön vinkkiä ja valmiita ideoita niin, että jokainen pystyy lähteä toteuttamaan niitä, että mistä lähtee liikkeelle, koska sittenhän se omakin ajatus ja ideointi lähtee rikastumaan vähän niin kuin itsessään, kun pääsee jostakin liikkeelle. Ja tässä on nyt mä nostin esimerkiksi tämä oma tuottaminen 3-5-vuotiailla, niin tähän on nostettu sellaisia ideoita, mitä voi lähteä toteuttamaan, ja näihin on sitten vielä tehdään meidän digivastaavien kanssa yhteistyössä, niin ihan esimerkkisisältöjä niin, että varmasti pääsee alkuun oman lapsiryhmän kanssa, vaikka asiat eivät olisikaan niin kovin tuttuja. Mutta vähän samanlaista siis ajatusta kuin esimerkiksi Raisiolla äsken oli. Ja tässä on vielä tästä tutustuminen, käytännön taidot, samansuuntaisia vinkkejä, mitä siellä arjessa voi toteuttaa, vaikkakin se sujahtaa sinne arkeen mielellään se digiosaamisen kehittäminen, niin joka tapauksessa on hyvä myös nostaa tämmöisiä käytännön taitoja, että mitä se sitten tarkoittaa, mitä kaikkea siellä kuitenkin niin kuin tulisi lastenkin saada tutustua ja kokeilla. Ja sitten täällä ohjelmointiosaamisesta nostan tämmöisen esimerkin, että alle 3-vuotiaille me ollaan nyt ohjelmointiosaamista, olen kiertänyt päiväkodeissa ja avoimessa varhaiskasvatuksessa sekä sitten Teamsin kautta vielä tavallaan niitä vinkkejä ja teoriaakin avannut henkilöstölle, niin se, että mitä kaikkea, niin kuin tässä aikaisemmissa esityksissä tuli tosi hyvin konkreettisia esimerkkejä, että mitä se ohjelmointiosaaminen ja ohjelmoinnillinen ajattelu siellä varhaiskasvatusikäisten kanssa on, niin tämä on ollut varmaan sellainen ainakin hyvä aloituslähtökohta, jossa niin kuin huomataan, että aivan, että tässä tarvitaan oikeastaan niitä omia tietoisuustaitoja, että tullaan tietoisiksi siitä, että juuri tehdään näitä asioita siellä arjessa ja että ne ovat sitä ohjelmoinnillisen ajattelun kehittävää toimintaa. Ja tämän tyyppisiä näihin tosiaan sitä konkretiaa on tulossa sit vielä omina sisältöinään. Ja henkilöstön digitaidot, niin ollaan jaoteltu toki näihin tämmöisiin teknisiin perustaitoihin ja se turvallisuus, vastuullisuus, eli tietosuoja ja tietoturva asiat on puhuttavat todella paljon, koska meillä on aika paljon lyhyessä ajassa tullut varhaiskasvatukseen tätä digimaailmaa ihan tuon Office 365-ohjelmiston ja uusien laitteiden
iPadeja on saatu ja kosketusnäyttötauluja ja tämän tyyppistä ja tota laitekantaa muutenkin lisätty, niin ne korostuu tässä kohtaa henkilöstön niin kuin mielissä, niin tähän sitten ohjeistusta ja sitten se yhteistyö perheiden kanssa. Ja ollaan nostettu myös tämä digitaalinen pedagoginen dokumentointi sinne. Siihen on tulossa tulevaisuudessa sisältöä toisen hankkeen kautta sinne apuja sitten dokumentointiin. Tässä vielä yhteistyöstä perheiden kanssa nostettu esiin, että mitä asioita on hyvä käydä läpi ihan jokaisen perheen kanssa ja omista oman tiimin tai yksikön tasolla vähän riippuen, niin mitä ne digitaaliset ympäristöt on ja tiedotetaan huoltajia ja ollaan niin kuin samalla viivalla huoltajien kanssa ja sovitaan tietyistä asioista. Ja kuten tosiaan tuossa taisin aikaisemmin jo mainita, niin on kovasti toivottu sitä materiaalia, mitä voidaan käyttää sitten media- ja digikasvatustyössä yhteistyössä perheiden kanssa ja sitä tietoisuutta sitten jakaa myös sitten eteenpäin. Eli tämän näköistä asiaa täällä Liedossa tehdään. Meillä on tosiaan ollaan saatu TVT-vastaavat jokaisesta yksiköstä nyt, tai digivastaavat nimellä kulkee, jotka sitten omalla panoksellaan siellä jokaisessa yksikössä myös tätä oikeastaan semmoista toimintakulttuurin muutosta vievät eteenpäin. Eli paljon on toki, meillä on osaamista ja meillä on innostusta ja sitten toki tarvitaan sitä yhteistä asennemuutosta myös siellä arjessa. Eli konkreetteja esimerkkejä, miten tämä digi voisi siellä arjessa olla avuksi ja miten se tosiaan rikastuttaa. Tässä on ollut tosi hyviä puheenvuoroja, että miten se ei ole mikään ylimääräinen osa, vaan semmoista tulevaisuuden taitoja, mitä siellä voi arjen pedagogiikassa hyödyntää.